Kopiopaja Oy on Riihimäellä sijaitseva nykyaikainen kopio- ja tulostuslaitos. Olemme toimineet jo vuodesta 1982. Palvelemme ammattitaidolla niin julkishallintoa, yrityksiä, yhdistyksiä kuin yksityisiäkin asiakkaita. Meiltä saat kaikki tuloste- ja kopiotyöt jälkikäsittelyineen edullisesti ja nopeasti huipputekniikalla. Meillä tilaukset hoidetaan yhdessä arkipäivässä tai jopa odottaessa. Hoidamme niin isot kuin pienetkin tilaukset. Tuotteisiimme kuuluu esimerkiksi suurkuvatulosteet, julisteet, esitteet, flyerit, tarrat, käyntikortit, rakennuspiirustukset, standit, rollapit ja muut digipainotuotteet jälkikäsittelyineen. Voit toimittaa aineistot meille sähköpostilla, muistitikulla tai vaikka paperisena originaalina. Voit tehdä tilaukset myös suoraan meidän verkkokaupasta printtikauppa.fi. Annamme mielellämme tarjouksen suuremmista määristä ja teemme vedokset ennen tulostusta. Tervetuloa asiakkaaksemme ja tutustumaan tuotteisiimme ja palveluihimme.